Moikka, me ollaan täällä ja meidän kavereita on esim. Sonic ja Smurfi Hyrrä. Ja me ollaan kuultu, että vanhat petsit on tullut takas kauppaan, joten me mentiin ostamaan niitä. Ja nyt me avataan niitä. Ekana me avaamme tällaisen söpön kissan. Täällä on tämmönen one pack, josta olisi voinut saada kaikki noi, mitkä näkyy tossa. Ja mä en taju, miksi Suomessa ei ole niitä mystery-baggeja, vaan näitä voi vaan ostaa tälleen, että sä näet, minkä sä ostat. Koska mä olisin halunnut ostaa niitä mystery-baggeja. Tässä se on meidän eka avaamopetsi. Onko sen pää liian pehmeä, niin kuin netissä on sanottu? No ei. Tai on se silleen ehkä vähän pehmeämpi kuin vanhoja, mutta ei se ole silleen häiritsevä. Entä kun se pää ja keho on tehty eri muoveista, niin mitäs se väriero? Ei sekään ole niin paha, tai ei se häiritse mua ollenkaan. Tää vaikuttaa ihan sellaiselta vanhalta petsiltä. Ja tää on niin söpöä, mitä? Tän mukana tuli myös tällaisia kortteja ja sitten tämmönen ihme lappu. Oota, mä näytän ne. Mä sain tämmösen kortin. Tää on vähän niinku Pokemon-kortti. Ja sit siinä on tällaisia, siinä on numero #4. Ja sitten tollasia jotain logoja. Ja sit tossa toisessa lapussa luki, että mitä noi logot meinaa. Toi on vähän pienellä, mutta toi Frozen meinaa vissi, että toi on niinku chill. Sitten toi kupla meinaa, että se on level 1. Sitten silloin tommonen yksi tassu, joka mä en tiedä mitä toi meinaa, mutta sekin on varmaan joku ränkki, että kuin hyvä se on. Nähdä koodia, mutta... Me saatiin myös joku tommonen kolikko, jossa on joku koodi johonkin peliin, mutta me ei näytetä sitä. Tommonen kolikko, aika crazy. Seuraavaksi meillä on tällainen pack, jossa on 2 petsiä, jossa on kala, joka syö sushia. Kannibaalikala. Täältä näkyy nämä kaikki muut pakkaukset, jos tuli 2 petsiä. Ja ne on kaikki niin söpöjä. Mun oli vaikea siellä kaupassa valita, mutta toi susi on niin söpö petsi. Mä halusin ainakin sen. Tässä on nämä tavarat, mitä tässä tuli, ja mä oon tosi iloinen, koska nämä on ihan samanlaisia kuin ne vanhojen petsien tavarat. Mun mielestä tässä uudessa ja vanhassa radiossa ei ole mitään eroa. Mä en huomaa ainakaan mitään. Tää kala on vähän outo aika monesta syystä. Ensinnäkin siksi, että se syö sushi, koska se tekee siitä kannibaalin. Ja toisekseen se, että miten tää pysyy edes pystyssä. Joten tää on vähän ehkä hassu tää kala, mutta se on aika söpö. Syöt sä mun veljeä täällä? En. No mitä sä sit syöt? Mä oon aika varma, että toi on mun veli. Mä vaan syön susia. Ai syöt susia? Katsotaan kuka syö ketä, jos me aletaan tappelee, kuule. Niin, kalat on erilaisia obviously, koska toinen on kannibaali, sitten toi vanha kala ei oo, ja sitten toi toinen on joku lentokala vissiin, en mä tiedä. Joo, kalat on erilaisia, mutta miten ne sudet sitten? Niin, mulla on tässä nyt toinenkin susi, joka mulla oli ennen tommonen vanha susi. Mitä mieltä sä oot? Onko nuo silmät erilaiset? On. Onko tuolla harmaalla isommat silmät? On. Sillä on vähän isommat silmät, sillä on vähän erilaiset silmät. Toi näyttää semmoiset niinku suden pennulta, toi harmaa. Ja toi ruskea, toi on enemmän matta, mut sitten toi harmaa, niin sillä on vähän tommonen, sen selkä on vähän kiiltävä. Ja noi korvat on kans vähän erilaiset, mutta rehellisesti mä tykkään tosta uudesta enemmän. Siinä on tommonen hieno kuvio ja kaikkea. Ja nyt on tullut aika avata farmi. Suomi. Tästä farmista mä oon eniten innoissaan tästä petsistä. Tää on niin söpö. Ja heti kun mä näytän, mä olin se, että tää näyttää niin vanhat petsiltä. Mä haluun tämän. Että jos mä en osta mitään muut, niin mä haluan ainakin tän. Heti kun me puhuttiin Farmi Suomessa, niin täältä tulee tämmönen kortti. Ja tää petsi näyttää siltä, että se on niinku Farmi Suomeen semmonen yksi kilpailija. Kun mä toikaan alas, että haluatteko, että mä teen Farmi Suomi petseillä. Se olisi niin hauskaa. Se olisi niin hassu oikeesti. Ja me saatiin taas rahaa. Mitä? Me saatiin taas rahaa. Saatiinko me rahaa? Oi. Toi on kyllä hieno toi raha. Kamat on tämmösiä ihan perus farmikamoja. Ja mä oon niin iloinen, että ne on samanlaisia kuin ne vanhat petsitavarat. Niin, että mä oon huomannut, että kukaan muu ei ole puhunut niin videosta tästä, mutta tää keksi on kyllä erilainen kuin ne vanhat.
koska tää on mun mielestä vähän vino ja tää on ehkä eri materiaaleja kuin ne vanhat petsikeksit. Ja onks ne muka tehnyt tän väristä aiemmin? Tää on vähän, joo. Mut on tää kyllä kiva. Mä tykkään näistä. Tykkään näistä mausta. Mä tykkään näiden mausta. Eiks tästä nää? Tää on vähän tämmönen vino. Sitten tässä me näemme kaikki Farmi Suomen osallistujat. Mä sanoin aiemmin, mut tää on mun lemppari. Niin, ja meidän piti vertailla tätä petsiä mun yhteen vanhaan versioon. Mä en kyllä tästä vanhasta tykkää, koska sillä on noi tarrasilmät ja niin, nyt me ei voida vertaa niitä silmiin kunnolla, koska tällä ei ole mitkään normaalit petsin silmät. Rehellisesti en mä tiedä mitä eroa noissa. Hiukset on aika samat ja sit toi naama. Kun ei niitä silmiin pysty vertailla. Juu, tässä on Harry Potter. Ja tästä on kyllä kommentoitu, että toi vartalo on tosissaan paljon eri sävyinen kuin toi pää. Ja kun mä näin ton, kun mä otin ton paketista, mä olin silleen, että joo, on ne oikees. Ja tossa on jo niin iso väriero, että kyllä se ehkä vähän häiritsee. Mut ei niin paljon kuin mä aattelin, tai silleen, ei se on niin paha. Niin, noi hiukset, tuolla uudella on isommat hiukset. Ja tuolla vanhalla ei ole mitään Salaman kuvaa tai mitään muutakaan kuvaa sen naamas. Mitään naamatatuointia. Sitten tuolla uudella on isommat silmät. No on kaikilla isommat silmät. Ja sitten isompi nenä. Mut on noin molemmat aiksepöi. Tässä on kana. Farmi Suomen voittaja. Mä oon nähnyt sen niinku alkuperäisen version, mistä on otettu, ja sillä ei ollut punaista nokkaa, sillä oli vaaleammat värit. Mä en ehkä tykkää tästä niin paljon kuin siitä alkuperäisestä, koska en mä tiedä, miksi sillä on punainen nokka. Mä en tiedä, mutta tää on silti söpö. Ja mulla ei oo sitä alkuperäistä, joten nyt mulla ainakin on tällainen kana. Tää on ihan kiva, mut silleen tää hiukset. Miksi mulle tulee mieleen Risto Räppääjä? On tää ihan kiva, mut mä en voi olla ajattelematta Risto Räppäjää. Mut ehkä Risto Räppäjä voi osallistua Farmi Suomeen. Mä en tiedä. Voisiko se osallistua? Niin, tässä on viimeinen Farmisetin petsi. Ja joo, silloin tosissaan tää naama vähän, se näyttää siltä, että se on vähän palannut tää sen naama. Niin täällä on tää naamas tämmöiset sydämet, joka on aika söpöä, mut ne sydämet niinku ei erotu oikein hyvin sit, niin niitä ei huomaa niin hyvin kuin ne ehkä vois huomaa tai silleen. Tässä on vielä kaikki nämä petsit, tykkään näistä kaikista, nää on kivoja. Mitkä on meidän lempparit? Mitkä oli parhaat? Mikä oli sun lemppari? Oi. Mä tykkään näistä kolmesta eniten. Toi kissa on niin söpö. Ja sitten noi muutkin. Ne on kivoja. Tässä on meidän kaikki uudet kamppeet. No oikeesti siistejä. Ja sen tokan paketin, se ihme kortti, niin se oli niinku tämmösen joku kartongin takana. Niin mä en aluksi huomannut, että täällä oli se kortti. Et jos te ostatte tommosen ja haluatte sen kortin, niin se on jossain seinän takana by the way. Smurfihyrä irtisanotu kanavalta. Jäljellä on enää Sonic. Niin, että jos tykkäsitte videosta ja haluatte, että me tehdään Farmi Suomi, niin tykätkää videosta ja kommentoiko, että mitä mieltä te ootte näistä uusista petseistä. Me tykättiin näistä. Ja jos Basic Fun tekee lisää tämmösiä hienoja petsejä, mitä me halutaan ostaa, niin ehkä me tehdään uusi video näistä vielä. Mut mun mielestä Basic Funin pitäisi tehdä meidän kanssa yhteistyötä, koska me ollaan niin hyvä kanava. Minä olen hyvä kanava. Sinä olet vierailija. No niin, sano. Sponatkaa meille nämä loput, bro. Jep. Ja Sonic, oliko sulla vielä jotain lisättävää tähän? Boy, if you don't get your squiggly diggly head. Okei, lähdetään.